Mies pääsee jonnettaisee, jos pääsee jonnettapisee. Hyvä 5/5. Joo. Ensin testaillaan normi vesimeloni karkkeen karamellein. Sitten testataan blue vesimelo candy. Joo. Testaan sitten. Aukes hienosti. Okei, nää maistuu jo vesimelon niinku mitä mä otin. Mä saan lopussa aivosanat. Sitten mennään blue. Eikä siniseen. Okei. Mä kyllä tykkäsin enemmän näistä Mä tykkäsin näistä enemmän näistä kändeistä. Se on siinä. Tää oli 5/5 ja tää oli 4/5. Ei, aika hyvä pistemäärä. Mut joo. Kiitos ja moi näkemiin, peace.